No pikkujätkänä mä soittelin kitaraa ja rämpittelin sitä ja Broidi soitti kannuja, niin veivattiin kaikki Ramonesit ja Hurrikanesit. Joo. Ja sit pikkuhiljaa, kun sit oli frendejä, jotka soitteli ja oli just niin kun Broidin kanssa, kun se rumpali ja sit oli just Hilden ja Ölli Problemsista ja Blacklinesista. Joo. Niin, tota, meillä oli senkin kanssa joku bändikehitelmä siinä ja näitä oli tällaisia Lakkosen makeja, näitä tällaisia jätkiä, kerkas tuli soitettu. Mut se, sit kun niitä jammaltiin siellä, niin kuka ne haluaa ottaa basson? Kitarista ei ollut niin helvetisti. Kuka ne suostui ottaa basson? Mä haluan ottaa basson, mä haluan dikkaa siitä. Tämä on hyvä juttu, mä jotenkin dikkaan tästä. Niin kun tää on ollut tässä komppiryhmässä. Ja jätkät saa vetää niitä pitkiä sooloja siitä. Joo. Silleen se niinku alkoi pikkuhiljaa. Ja sitten mä ajaudun niinku oikeastaan niinku ihan soittamaan, niinku eli Orma Jukka pakotti mut soittamaan tuossa Pimpline-bändissä. Tässä ilmoitti, että sä tuut soittaa tähän bändiin. Mä olin silleen eka, että en mä niinku keikkoja tehnyt silleen varsinaisesti, että mitä tuossa vähän jätkien kanssa tänne vaiheessa. Se oli aika kova koulu. Joo. Forsman ja Affen kanssa, siltä mä oppin ehkä bassosoittoa eniten. Ja Orma Jukka, niinku, ne ei antanut, ne saattoi olla sellaista, että tsekataan joku soundcheckissa joku biisi. Mm. Niin kuin noin vaan. Et joo joo, tää on hyvä. Ja sitten mä huomaan, että me ollaan keikalla, että se on settilistassa. Oho. Että joutuisi karppaa aika lailla. Mä hengäsin tuon Rane Raitsikan kanssa. Pyörittiin silloin itse asiassa aika paljonkin oltiin tekemisissä. Ja se oli Smack-bändissä ja sitten sanoin, että lähden messiin. Rundille. Milloin tää oli? 80-luvun, 84 ehkä. Joo. Jotain sitä luokkaa, en muista ihan tarkkaan vuosta. Mutta niihin aikoihin. Ja mä lähdin niiden kanssa messiin. Ja tehtiin keikkoja. No totta kai sit, kun mä olin siellä mukana, niin jeesasi jätki. Et siinä oli Valstenin Jukka Tavasti ja legendarinen Miksa ja Roger. Mm. Niin tota, ja jeesasin sit niitä ja hoidin hommat. Ja sit kävi silleen, että yhtenä päivänä Jukka soitti mulle. Ja se oli nyt karjalaisen keikoille, että lähde messiin. Mä sanoin, että ei en mä nyt tota, taida lähteä. Sä sanoit, joo joo, kun tässä nyt ketään muut saa, että olihan mä messissä. Näki, että mä tiedän mitä mä duunaan, että ymmärrän näitä juttuja päälle. Ja sen verran, että nyt mukaan vai. Ja mä lähdin niiden kanssa. Ja silloin sitten karjalaisen Jukka kysyi, että olisi kiva, kun olisi niin kuin vakituinen crew. Voisiko me jäädä niin pidemmäksi aikaa, niin siinä meni semmoinen 250 keikkaa sen bändin kanssa. Joo. Siitä niin lähti. Sitten tietysti kaikki dösät hajosi alta siihen aikaan. Tuli, Pellellä oli niitä busseja tuossa lepakon pihassa, jotka aina räjähti käsiin. Niin hyvä, että taas keimolla kesällä, niin pam, moottorista tulee rautakankeen läpi. Ja sitten taas vuokra-auto ja sitten se oli semmoista sekoilua, niin mä kyllästyin siihen, niin mä ostin oman dösän. Tein siitä hyvän keikkabussin ja sillä lähdin niin kuin roadaan sitten. Sitten sillä mentiin Karjalaisen kanssa ja sitten me tein kaikki, silloin kun ne oli tauolla, niin muita bändejä. Ihan mitä randomista, mitä tästä stadin suunnasta lähti. Ja sitten mä ajaudun sitten Siekkareiden just sitä kautta ja siinä vierähti sunne 5 vuotta. Joo. Ja sitten tietysti tuli nämä Ismon jutut, mutta siinä välissä oli kaikkia bändejä, mitä vaan stadissa oli. Se oli hieno keikka se. Tai nähdäkin, että mitä se tapahtuu silloin, että oli tää MTV Music Awards bileet New Yorkissa. Joo. Et miten amerikkalaiset tehdään TV-showta ja isolla kädellä. Et kun siellä on niin kuin rollereiden ja Aerosmithin välissä. Mm. Keikka ryssä kuoron kanssa, että mitä se tapahtuu se juttu. Et se oli aika semmoinen erikoinen niin kuin viikko yhden 3-minuuttisen biisin takia. Niin. Et näki senkin, että se oli aika mieleenpainuva. Mitä rollarit kelas Cowboysista? Dikkas. Ne oli sitä mieltä, että Cowboys rapasti niin kuin tuonne kirjankan kakun päästä. Täällä on Jaggerin kommentti. Joo. Se oli loppuvuodesta 91. Oliko se ollut bändissä sitä ennen? Mä olin roadarina. Joo. Jätkät tuli tuttuja kyllä. Milloin sä olit roadarin? Siis mä tein joskus 80-luvun puoli, välistä 84-85, siitä
mutta Melrosin kanssa niin 80-luvun loppu, loppupuolella, niin tein useitakin tunteja. Joo. Miten se siirtymä tapahtui? Niin kuin? Bändi oli hajonnut, se hajosi yhdellä, sitten jossain kohtaa hajosi siinä ja jätkät lopetti niin kuin sitä. Tai bändi ei ollut olemassa ja sitten meni joitakin aikoja, en muista ihan tarkkaan kuinka oikeasti, mutta yhtenä päivänä vaan Tokela soitti ja meidän bändiin soitti. Oletko se soittanut sitä ennen? Joo, se soitin mä silloin Pimp Light Definitessa sielunveljen jälkeen kanssa. Joo. Ai niin siinä, aivan. Joo. Joo. Ja sitten me nähtiin, me hengaltiin Tokelan kanssa siihen aikaan aika paljon. Joo. Hyvinkin paljon. No, perseen paidakin jossain vaiheessa. Ja sitten kun tuon treenikäypällä Lepakossa, niin joskus kun meillä ei ollut basistia, sitten otti siitä joku bassa. Vähän komppaili messissä. Joo. Sitten lähti. Joo. Siis oli yksi aika hyvä momentti, että soitetaan New Yorkissa yhden hotellin katolla. Ja Gershwin hotellin katolla ja siellä on kauhean meininki ja yhtäkkiä siellä on kytät siinä meidän naama edessä ja sanoo, että stoppa Bilberg ja tää loppuu tähän, nää kiireet. Että se oli kanssa aika hämmentävä moment. Tää? Mistä se johtuu? Kun tahot ei ollut hoitanut jotain $100 lupa-asiaa ja siitä ei ollut niinku lupaa ja se kajahti sille kadulle niin aika hyvin, se kuului hyvää soundia sinne alas se 13 kerros siellä Manhattanin keskellä, niin se tärähti sinne, niin et se olisi ollut vain yksi tämmöinen byrokraattinen juttu, että olisi rivannut jonkun lupalapun ja maksanut $100, niin se olisi ollut siinä. Joo. Sitten siellä olisi voinut veivaa ihan kaiken rauhassa. Ja se oli kuitenkin sitten aika myöhäksi, kello oli tai 11 illalla, niin ne kellattiin, että se oli niin myöhä. Seuraavana päivänä se lähetettiin sitten setti niinku 7, että oli varmaan niin myöhä. Sitten kytät ei vaivautu enää sinne yläkertaan, ne ilmoitti pokeille, että se loppui niitä. Sitten tehtiin toinen keikka siellä Modo City-nimisessä baarissa. Ja tai sitten toiseen mestaan ja lähetettiin keikka siinä, se jengi vaan täytty, baari täytty. Kukaan ei lähtenyt vekeä ja se oli helvetin hyvä meininki. Sekin päätti siihen, että poke tuli sanoa, nyt riittää, kun oltiin 2,5 tuntia veivattu. Joo. Sitten oli niinku, sieltä tuli kelloaika vastaan. Joo. Se oli kyllä hyvä reissu silleen, ne ehkä jää mieleen. 13-vuotainen edellisen Melrose-levy. Joo. Mitä tässä välissä tapahtui? Niin tässä välissä me soitettiin aika paljon. Mulla on tehty aika paljon, tehtiin paljon keikkoja, mutta sitten pidettiin se ihan selkeä tauko. Joo. Sitten alkoi setti kutistua vähän silleen, että huomattiin, että vedetään samoja biisejä vuodesta toiseen. Tässä on niin, niin mielekästä, että täytyy tehdä jotain. Sitten me päätettiin tehdä jotain ja me ollaan tehty. Pidettiin tauko, sitten alettiin vaan soittelemaan. Ja sitten aloittiin treenata levy varten ja biisejä. Nyt se on tossa. Tuntuuko siltä missään vaiheessa, että jaksaako enää? En mä ole sitä ajat koskaan sillä tavalla ajatellut. Tämä on jotenkin niin, jotenkin on vaikea ajatella, että ei tätä tekisi. Mm. Tämä on niin nastaa kuitenkin. Jätkien kanssa. Se tauko teki hyvää. Se oli jo erittäin hyvä. Joo. Et siinä oli oikeastaan niinku vaihtoehto, että joko pannaan pilit boostiin tai sitten jatketaan. Joo. Niin päätettiin, pidetään taukoja jatketaan. Joo. Ja sitten se alkoi maistuukin ja nyt maistuu todella hyvältä. Tässä on tosi kiva tehdä keikkoja. Oh, I just want to get my shit.